Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seuran syksyn toiseen esitelmätilaisuuteen. Me ollaan takaisin täällä Tieteiden talolla ja ainakin semmoinen uudistus täällä on tapahtunut, että tuo lattia ei enää narise, joten täällä voi hengittää ihan vapaasti täällä salissa esitelmän aikana. Ei enää kuulu semmoisia sivuääniä. Ihmisen mieli ja tietoisuus, ne on tärkeitä asioita, kun ajatellaan tieteellistä maailmankuvaa ja luonnonfilosofiaa. Ja tänään meillä on tilaisuus kuulla näistä asioista, meditaatiosta sen lisäksi. Meillä on täällä filosofian tohtori Tarja Kalliotamminen, joka on pitkään tutkinut näitä kysymyksiä ja kohta kuulemme sitten tämän tutkimuksen uudemmasta tilasta ja mitä on nyt löydetty ja saatu aikaan. Ihan tästä tilaisuuden kulusta niin meillä on varattu esitelmän jälkeen sitten aikaa kysymyksille ja kommenteille, että säästetään ne siihen hetkeen. Tarja, ole hyvä. Joo, kiitos. Ja toivottavasti kaikki on tullut tätä esitystä kuulemaan, koska joissakin ennakkotiedoissa sanottiin, että olisi Mireille Isaron alustus tekoälyn etiikasta, mutta valitettavasti hän ei päässyt sitä nyt esittämään, vaan se kuullaan sitten joskus ensi vuoden alkupuolella. Ja mä sitten vähän lyhyellä varoitusajalla sain tilaisuuden tulla kertomaan tästä EEG-avusteisesta meditaatiosta, joka on sellainen projekti, johon mä oon nyt osallistunut kymmenkunta vuotta. Ja tämä esitys perustuu semmoiseen esitykseen, jonka mä pidin tuolla Euroopan Joogafederaation konferenssissa viime vuonna, joten se on nyt niin kuin siitä suomennettu ja pikkusen päivitetty, mutta toivon mukaan niin tästä nyt jotakin selviää, vaikka se ei olekaan ihan nyt tälle yleisölle rakennettu esitys, kuten mielellä olisin varmasti tehnyt, mutta mennään tällä. Ja siis tämä EEG-avusteinen meditaatio, niin siinä lähtökohtana oli pyrkimys yhdistää idän ja lännen perinteitä, eli tämmöistä vanhaa meditatiivista perinnettä, ja mitä siitä sitten nykyteknologia ja tieteen välineisiin yhdistämällä, niin voitaisiin saada lisää tietoa ja ihan tämmöistä niin kuin perustutkimusta, että saataisiin lisää ymmärrystä mielentilojen luonteesta ja muotoutumisesta ja ihmisen kyvystä, minkä verran hän voi itse säädellä omia sisäisiä tilojaan. Eli ollaanko me aivotoimintojen ohjaamia automaatteja vai vastuullisia olentoja, jotka itse kykenevät halutessaan ohjaamaan omaa kehitystään. Tämä on se suuri kysymys. Onko siihen joko tai ei vastausta, niin se on varmasti kanssa yksinkertaistus, mutta kuitenkin tämä on semmoinen kysymys, joka on ohjannut tätä toimintaa. Ja toinen on sitten tämmöinen terapeuttinen pyrkimys löytää tehokkaita ja turvallisia meditaatiotapoja erityyppisille yksilöille, jolloin voitaisiin myös saada tästä tieteestä ja teknologiasta hyötyä siinä mielessä, että niitä voidaan käyttää edistämään ihmisen sisäisen hyvinvoinnin löytymistä meditaation keinoin. Ja tämä tosissaan lähti liikkeelle siitä, että mä silloin noin 10 vuotta sitten tapasin Arvi ja Alexander Fingelkurtsin, jotka on neurotieteilijöitä, ja he kertoivat, että mitä he tekevät, ja mä ihmettelin, että näin tarkasti pystytään aivotoimintoja nykyisin mittaamaan, koska he niin kuin teki sellaista tutkimusta esimerkiksi, että he
tätä aivokäyrää tutkimalla niin esitti, että minkälaista lääkitystä kannattaisi kokeilla jollekin potilaalle, joka kärsii esimerkiksi masennuksesta tai skitsofreniasta, ja on olemassa useita lääkkeitä, jotka sitten auttaa vähän erityyppisiin sairaustiloihin, joita ei sitten kuitenkaan niin kuin pystytä sen sanallisen kokemuksen yksilön oman kertomuksen pohjalta päättelemään, että mikä siellä nyt tarkasti ottaen on sitten, johon pitäisi tällä lääkityksellä vaikuttaa, mutta aivokäyrää tutkimalla niin nämä pystyy sanomaan, että millä kannattaa aloittaa, ettei tule sellaista turhaa hakuammuntaa. Ja muuta vastaavan kaltaista, josta mulla ei ollut tietoa paljon ollenkaan, että miten tarkasti näitä voidaan mitata, niin tulin vaan sanoneeksi, että no sittenhän te voisitte kertoa, että miten meditaatio vaikuttaa aivotoimintaan. Ja Fingelkursti sanoi, että joo, kyllä me pystyttäisiin sitä tekemään, että jos minua kiinnostaa, niin voitaisiin ehkä tästä lähteä kehittämään jotain projektia, ja siitä se sitten lähti. Ja tämähän on ollut hyvin tämmöistä pienimuotoista, me ei ole siihen mitään julkista rahoitusta mistään saatu, ei ole hirveän paljon haettukaan. Se on perustunut niihin ihmisiin, jotka on halunnut itse aloittaa tämmöistä meditaatiota ja selvittää, että näitä omia aivotoimintoja ja meditaation vaikutusta siihen, ja he on rahoittanut nämä mittaukset itse, ja pitkälle me on sitten tehty tätä harrastustoimintana, joten se on tämmöistä hyvin pienimuotoista osallistujien itse rahoittamaa pilottitutkimusta luonteeltaan, joten siinä mielessä niin vaikka tulokset jäisi vähän vaatimattomiksi, niin se on ymmärrettävää, että tässä ei ole mitään isoja resursseja ollut käytössä. Mutta ensin vähän, että mitä meditaatiolla tarkoitetaan. Onko se henkisen kehityksen metodi? Onko se aivojen itseorganisoitumista, joka tietysti kuulostaa vähän tämmöiseltä tieteellisemmältä lähestymistavalta, ja tieteessä sitä on määritelty sillä tavalla, että meditaation harjoituksen myötä tiedetään kehon ja mielen tilan muuttuvan, ja huomion suuntaaminen tietyllä tavalla, niin se automaattisesti vaikuttaa aivoihin ja mielen sisältöihin. Ja eri kulttuureissa on kehitetty historian myötä niin suuri joukko erilaisia harjoitustapoja, erilaisia tapoja, miten voidaan vaikuttaa kehon ja mielen tiloihin, lisätä rentoutumista, tasapainoa, tarkkaavaisuutta, erotuskykyä, elinvoimaa, mikä nyt kullakin on sitten tavoitteena. Nekin voi vaihdella eri syistä, ihmiset alkaa meditaatioa harjoittaa, saa siinä erilaisia tuloksia ja ymmärtää sen ehkä eri tavalla, mutta tietysti siinä on paljon myös yhteistä näillä eri tavoilla. Mutta ne voidaan laajasti ottaen jakaa kahteen erityyppiseen harjoitustapaan, tämmöistä hyvin syvää, tarkkaa keskittymistä vaativaa, keskitytään vaikkapa hengitykseen tai johonkin tiettyyn kohteeseen mahdollisimman syvästi, tai sitten pidetään tarkkaavaisuus avoimena, vaan niin kuin katsotaan, mitä siellä mielessä liikkuu, mutta ei pyritä siihen ollenkaan vaikuttaa. Siis kaksi tämmöistä ääripäätä, ja sitten siellä välissä niin on monenlaisia eri tapoja, miten sitä meditaatiota voidaan harjoittaa ja miten sitä on eri traditioiden piirissä harjoitettu. Ja voisi sanoa, että subjektiivisesti, kun meditaatio rupeaa harjoittamaan, niin tietoisuus mielen sisällöistä, sen reaktiotavoista lisääntyy. Ihminen alkaa havaita semmoisen tarkemmin, että mitkä on niin kuin mielen sisältöjä, ajatuksia, tuntemuksia ja mikä on taas se osa mielestä, joka sitten havaitsee ne, on tietoinen siitä, että mitä siellä mielessä liikkuu. Eli tällainen todistava tietoisuus, millä voitaisiin sitä nimittää. Tai toisaalta tämmöistä automaattiohjausta ja aitoa läsnäoloa. Siis ollaan vaan ja toimitaan sillä tavalla, kun on totuttu ennenkin toimita ja ajatellaan niitä ajatuksia, jotka sinne mieleen sattuu tulemaan. Tai sitten ollaan tietoisesti läsnä ja ollaan oikeasti tietoisia siitä, mitä siellä mielessä liikkuu.
ja aletaan huomata se ero. Ja sitten se objektiivinen, niin kaikkiin näihin erilaisiin meditaatiotiloihin, keskittymisen ja huomioinnin tiloihin, niin niihin liittyy erilainen aivotoiminnan tila, joka siis voidaan mitata. Eli sen kautta niin päästään näihin mielen sisällä liikkuviin ilmiöihin niin myös ulkopuolelta käsiksi. Mutta mihin tämä meditaatio sitten perustuu? Mitä se oikein on, niin sitä on aika vaikea tarkasti määritellä. Se tietysti tiedetään nykyisin hyvinkin tämä aivojen muovautuvuus eli neuroplastisuus. Siis aivot ei ole missään mielessä staattinen elin, vaan aivojen rakenne ja toiminnot monin tavoin muuttuu läpi elämän ja riippuu siitä, että mitä ihminen on elämässään tehnyt ja kokenut, niin se muokkaa näitä aivotoimintoja. Mutta meditaatiossa, kun sitä pyritään kuitenkin niin kuin tietoisesti vaikuttamaan omiin mielen sisältöihin, joka siis ajatellaan liittyy vahvasti aivotoimintoihin, niin mihin tämä perustuu, sen perusteita on aika vaikea selittää materialistisessa tai dualistisessa kehikossa. Siis jos ajatellaan, että maailma koostuu tästä materiasta, jos ajatellaan newtonilaisen fysiikan käsitystä todellisuudesta, niin semmoisessa oli hyvin vaikea ymmärtää, että mikä se mieli edes on. Moni hylkäsi kokonaan, päätyi materialismiin, että kaikki on ainetta ja sen liikettä. Ja dualismissa niin myönnettiin mielen tai hengen olemassaolo toki, mutta se pyrittiin, siis ei pystytty näkemään, että miten se oli yhteydessä sitten tähän aineen maailmaan, koska se aineen maailma noudatti omia lainalaisuuksiaan, eikä mielellä siihen voitu mitenkään suoraan vaikuttaa. Ja tätä psykofyysistä ongelmaa niin ei ole vieläkään ratkaistu. Filosofia on sitä pohtinut koko modernin ajan, mutta yleisesti hyväksyttyä ratkaisua ei ole. Vaikea sanoa, että miten ihminen voi tiedostaa, arvioida ja muokata omaa käyttäytymistään, jos ei ole olemassa tätä henkeä, joka olisi siitä tavallaan sivussa, tai jos sillä ei voi kuitenkin olla vaikutusta siihen aineeseen, niin miten se selitettäisiin? Se on tässä meidän todellisuuskäsityksessä aika vaikea ymmärtää tarkasti ottaen, että mihin tämä meditaatio perustuu. Mutta taas näissä itäisissä meditatiivisissa traditioissa, jossa vuosituhansia on kartoitettu ihmisen sisäistä todellisuutta näiden meditaatiomenetelmien avulla, niin se sopii luontevasti siihen käsitykseen todellisuudesta. Se sopii sinne, se on luonnollinen osa todellisuutta, joka on tämmöinen monikerroksinen ykseys, joka kehittyy, oletetaan kehittyvän tietyllä tavalla. Ja silloin tämä ihminen tämän oman kehityksensä myötä niin voi tulla vähitellen yhä tietoisemmaksi siitä todellisuuden syvemmästä rakenteesta, kun hän vapautuu tästä materiaan ja kehomielensä rajoitteista ja alkaa nähdä todellisuuden sellaisena kuin se syvemmällä tasolla on. Eli tässä niin kuin tämä ongelma kärjistyy tavallaan tähän objektiivisen kolmannen persoonan näkökulmaan, tähän tieteen perinteiseen näkökulmaan, että pyritään löytämään sellaista väistämättä totta, josta kaikki voi olla yksimielisiä niiden kokeiden ja havaintojen nojalla, joita tehdään. Ja taas sen takia meidän läntisessä tieteessä niin tämä subjektiivinen eli ensimmäisen persoonan näkökulma, kun se on kaikilla vähän erilainen, siitä on vaikea saada tämmöistä objektiivista kuvaa, niin se on jäänyt vähän sivuun. Mutta toisaalta niin tietoisuuttahan on alettu viime vuosikymmeninä yhä enemmän ja enemmän tutkia, joten sitä kyllä ollaan sitä kohti menossa aika vahvasti. Opitaan ymmärtämään myös ihmisen sisäistä todellisuutta entistä paremmin. Mutta tässä on vielä niin kuin lyhyesti tämä itämainen käsitys todellisuudesta. Tämä on yksi kokonaisuus. Kaikki tämä moninaisuus nousee sieltä yhdestä muuttumasta perustasta.
Ja tämä todellisuus on luonteeltaan psykofyysinen, eli siinä on kaikki nämä eri kerrokset materiasta henkeen asti. Ja ihminen on semmoinen tietoinen, kehittyvä mikrokosmos, joka rakenteesta heijastuu kaikki nämä erilaiset tasot. Eli meissä on olemassa tämän materiaan lisäksi tunteet, ajatukset, mieli, henki, joka sitten perustaltaan niin kuin on yhteydessä siihen todellisuuden kokonaisuuteen, vaikkakin sitten nämä eri kerrokset niin rajoittaa sitä sen ilmenemistä eri tavoin. Mutta oletuksena on, että tämän meditaation myötä vähitellen pystytään tavoittamaan sitä todellisuuden perustaa tai ydintä paremmin ja paremmin. No, mitä tämä meditaatiotutkimus, jota nyt on jo aika pitkään harjoitettu yleisesti ottaen, niin mitä se on tuonut esiin? Siis perinteisestihän aivojen ja mielen suhdetta täällä länsimailla niin on pohdittu filosofiassa, teologiassa, uskontotieteessä. Ja se on pysynyt enemmän tällaisena nojatuoliharrastuksena ennen tätä uutta teknologiaa, jota sitten on alettu hyödyntää näitä aivotoimintaa mittaavia laitteita, niin tietysti neurotieteessä, neurobiologiassa, psykologiassa entistä enemmän, ja on alettu nimenomaisesti tutkia myös meditaation vaikutuksia aivotoimintaan. Ja tätä EEG-tutkimusta, aivosähkökäyrän tutkimusta on tehty jo 60 vuotta, magneettikuvauksia 30 vuotta. Ja paljon on tutkittu, meditaatiolla on havaittu olevan paljon erilaisia vaikutuksia sekä aivojen rakenteeseen että niiden toimintaan. Ja kuitenkin tämä on niin laaja aihe, johon sitä voidaan lähestyä niin monelta tasolta ja taholta, ja ei ole olemassa sitten, kuten äsken jo tuli esiin, niin tämmöistä selkeää teoreettista viitekehystä, että miten me oikein ymmärrettäisiin se. Niin tämän tutkimuksen suuntaaminen on vähän vaikeaa, tai se niin kun sitä tutkitaan monia erilaisia ilmiöitä, mutta niin kun ei ehkä ole päästy sillai vielä niin siihen ihan ytimeen ja niihin syvimpiin kysymyksiin niin käsiksi. Mutta sitä terapeuttista merkitystä on perustutkimuksen lisäksi ehkä enemmänkin pystytty lähestymään, ja on havaittu, että meditaatiolla on positiivisia vaikutuksia terveyteen. Se lisää mentaalista ja fyysistä hyvinvointia, jos mieliala ja keskittymiskyky paranee, stressi, ahdistus, masentuneisuus vähenee yleisesti ottaen. Siis tällaisesta on huomattava määrä perusteltuja hyviä tutkimuksia, mutta on löydetty myös negatiivisia vaikutuksia. Jos ihminen alkaa meditoida, niin tulokset ei välttämättä olekaan parempaa mielialaa ja stressin häviämistä ja tämmöistä, vaan joku saattaa saadakin paniikkikohtauksen, persoonallisuus tuntuu entisestään hajoavan, saattaa ahdistua, tulla sekavuutta. Johtuuko tämä sitten siitä meditaatiosta vai olisiko se muutenkin tullut tällaisia ilmiöitä esiin, niin se on tietysti vaikea sanoa, mutta tämmöistäkin on havaittu. Ja voidaan ajatella, että kun niitä harjoitustapoja on niin monenlaisia, niin jotkut harjoitustavat voi olla joillekin yksilöille hyvinkin haitallisia. Sen takia olisi hyvä tietää etukäteen, että mikä kenellekin sopii, tai vaikuttaako yleensä siltä, että jollekin ihmiselle niin meditaatio on hyödyksi, tai olisiko sitä syytä välttää. Ja osaltaan tämä sitten, mihin tällä lähdettiin etsimään ratkaisuja, niin liittyy just tähän, että Fingerkutsit kehitti tämän tämmöisen Brain Mind Auditin, jolla saadaan aivotoiminnan keskeiset piirteet esiin. Saadaan tämmöinen profiili,
josta voidaan, tavallaan siis saadaan paljon tietoa siitä aivotoiminnasta, ja siellä myös nähdään, että jos siellä on jotain sellaisia riskejä, jotka saattaa sitten laueta tämmöisen meditaation myötä, niin sen pohjalta voidaan sitten varoittaa jotakin, että ei kannata ehkä ruveta meditoimaan, vaan etsiä jotain muuta apua, jos siis nähdään tämmöisessä jotakin hälyttäviä piirteitä siellä aivotoiminnassa. Tästä puhutaan kohta tarkemmin, joten mä en tässä sitä käy. Tässä on vaan tämä EEG-avusteinen meditaatio, siis perustuu näihin 2 uniikkiin mittariin, jotka Fingerkursit kehitti sen oman tietämyksensä pohjalta. Tämän Brain Mind Auditin lisäksi myöhemmin tuli tämä Self-Me-I-indeksi, joka mittaa minäkokemuksen eri komponentteja. Ja tämä Brain Mind Audit, siellä on tällainen optimi täällä keskustassa, eli siinä verrataan yksilön tuloksia tämmöiseen vankkaan tietopohjaan. On olemassa tämmöinen väestötason tietokanta siitä, että minkälaista tämä optimaalinen aivotoiminta on näissä eri piirteissä. Sitä on tutkittu niin paljon eri puolilla maailmaa, eri etnisiä ryhmiä, että se osataan sanoa, että minkälaista sen pitäisi olla ja mikä on sitten taas jo patologista, mikä kuluttaa enemmän energiaa, ja nämä piirteet on niin kuin olemassa, että tämä on siinä mielessä voidaan verrata objektiivisesti yksilön aivotoimintoja, mutta tämä Self-Me-I-indeksi tässä mittaa näitä minäkokemuksen eri komponenttejen suhteellista voimakkuutta, niin se mittaa taas väestön keskiarvoon, koska ei ole olemassa niin kuin tästä sitten sellaisia tutkimuksia, että mikä se optimaalisesti ehkä pitäisi olla. Mutta tässä Brain Mind Auditissa niin on 9 eri mittaria, jotka tarjoaa semmoisen helposti ymmärrettävän yhteenvedon tästä valtavasta tietomäärästä, joka siinä EEG-mittauksessa saadaan esiin. Siis se sisältää valtavan datamäärän, ja se tiivistetään nyt tälle yhdelle sivulle, tämä neurofysiologinen profiili, joka kertoo sen yksilön aivotoimintojen keskeiset piirteet. Siinä löydetään ne vahvuudet ja heikkoudet, ja jos saadaan se mittaustulos tuonne vihreälle alueelle, niin se vastaa optimaalista toimintaa, mutta miten kauempana oikealla tai vasemmalla mennään, niin sitä vähemmän optimaalista se toiminta on. Ja tuolla punaisella alueella, jos ollaan, tai tuolla oranssilla, niin silloin aletaan jo puhua sairaustiloista, mutta ihan normaali vaihteluväli on tuossa keltaisella ja tuolla vaalealla oranssilla. Se siis keskimäärin niin ihmisten aivotoiminta ei ole likimainkaan optimaalista, vaikka me tietysti saadaan meidän aivoresurssit hyvinkin käyttöön, niin me pystytään tekemään ehkä samoja toimintoja kuin sellaisella, jolla se on optimaalisella tasolla, mutta silloin kulutetaan enemmän energiaa, eli se niin kuin syö enemmän voimavaroja, mutta se ei niin kuin mitenkään näy siinä suorituksen laadussa välttämättä. Tässä on vielä vähän tarkemmin kuvattu näitä eri mittareita, mutta meillä ei nyt tässä ole mahdollisuus niihin sen tarkemmin mennä sisälle, mutta siellä siis lähdetään tästä valppauden tasosta, eli tavallaan se säätelyjärjestelmä sopiva kuormitus, joka on se ensimmäinen mittari. Ja sitten seuraavana on tämmöinen kognitiivisen toiminnan muistin suorituskyvyn nopeus, joka tavallaan määrittää sen ihmisen reaktionopeuden. Sitten siellä on näitä erilaisia mittareita, tämä sisäinen tarkkaavaisuus kuvaa henkilön kykyä siirtyä valikoivasti yhdestä sisällöstä toiseen, että tavallaan, että onko ihminen oikealla tavalla, osaako hän keskittyä siihen tehtävään,
jota hän kulloinkin tekee, vai siirtyykö se huomio koko ajan muualle. Ja tietysti nykymaailmassa niin se tahtoo olla, että lähes kaikilla tämä on vähän alentunut tämä sisäisen tarkkaavaisuuden taso, koska ulkoiset häiriöt niin vaatii sitä huomiota, kännykkä piippaa ja me katsotaan sitä ja tehdään sitä ja tätä, eikä niin kuin tämä keskittymiskyky jaksa pysyä yllä. Mutta tämä ehkä valittiin senkin takia tähän heti mitattavaksi, koska se on semmoinen asia, johon tällä meditaatiolla tiedetään olevan helposti, että se vaikuttaa tähän, sillä voidaan tätä sisäistä tarkkaavaisuutta kehittää. Ja vastaavasti näihin muihin sen on havaittu enemmän tai vähemmän vaikuttavan, mutta että mä ehkä menen tästä nyt eteenpäin, että näihin voi perehtyä sitten myöhemmin tarkemmin, jos joku haluaa. Ja sitten tämä Self-Me-I-Index, joka oli tämä toinen mittari, joka niin kuin liittyy tähän minä-kokemukseen, joka tietysti on sellainen asia, joka meditaatiossa tulee äkkiä esiin. Ja neurotieteessä se liitetään yleisesti tämmöisessä aivoissa olevaan self-referential networkiin tai default mode networkiin, joka tavallaan havaittiin, että siellä on sellaista aktiivisuutta aivoissa silloinkin, kun ihminen ei tee mitään. Ja sitten se opittiin liittämään tähän minuuskokemukseen. Ja Fingerkursit on tätä tutkinut paljon erilaisissa häiriötiloissa, he on tutkinut paljon vegetatiivisia potilaita ja niin kuin huomannut, että siellä on sitten tiettyä muuntelua tässä, että missä sitä aktiivisuutta tapahtuu, minkäkin tyyppisissä tiloissa. Ja he esittivät tällaisen hypoteesin, että tämä minään liittyvä toiminta niin voidaan jakaa 3 eri moduuliin, josta yksi on tämä tapahtuu otsalohkossa ja sitten täällä oikean ja vasemmanpuolisessa takaraivolohkossa. Ja sitten he havaitsivat, että tämä otsalohkon toiminta voidaan liittää nimenomaan tähän tämmöiseen todistavaan tarkkailijaan, siihen tekijään, jonka myötä me ollaan tietoisia siitä toiminnasta, mitä meidän mielessä liikkuu. Ja taas sitten tämä oikeanpuolimainen takaraivolohko näytti liittyvän kokemukseen minuudesta tällaisena paikallisena, kehollisena kokonaisuutena. Eli silloin, jos me keskitytään meidän kehon tuntemuksiin, niin täällä oikeanpuolimaisessa takaraivolohkossa aktiivisuus lisääntyy ja siinä tapahtuu tällaista synkronisaatiota, samanaikainen toiminta siellä voimistuu. Ja taas sitten vasemmanpuolinen takaraivolohko, niin se näyttää liittyvän tämmöiseen reflektoituun minuuteen, eli siihen, niin kuin mitä ihminen on oppinut itsestään, minkälaiseksi hän mieltää itsensä niin kuin sanallisella tasolla. Jos hän kertoo esimerkiksi omasta historiastaan tai omista piirteistään, niin silloin käytössä on tämä vasemmanpuoleinen takaraivolohko, siellä tapahtuu runsaammin toimintaa. No sitten vielä yksi asia, joka pitää ymmärtää näistä, niin kun puhutaan aivotoiminnan tiloista ja piirteistä. Nämä piirteet ovat sellaisia pysyviä tapoja, jotka sinne aivoihin on rakentunut, ja taas sitten yksittäisinä hetkinä, jos vaikka meditoidaan, niin siinä voi olla hyvin erilaisia tällaisia lyhytaikaisia tiloja. Mutta sitten jos sitä meditointia jatketaan, tehdään samaa harjoitusta pidempään, niin vähitellen se vahvistuu se vaikutus ja siitä tuleekin tänne aivoihin tämmöinen pysyvä piirre, joka jää niin kuin niihin toimintoihin silloinkin, kun ei meditoida. Eli piirteen myötä syntyy pysyviä muutoksia aivojen neurofysiologiaan. Ja ne säilyy riippumatta siitä, että ollaanko nyt sitten siinä meditaatiotilassa vai ei.
Mutta tämmöinen piirre ei synny ilman säännöllistä harjoitusta. Ja nyt näissä mittauksissa, varsinkin tässä Brain Mind Audit-mittauksessa, niin mitataan nimenomaan tämmöisiä lepotilassa olevia pitkäaikaisia vaikutuksia, eli piirteitä. Ei olla kiinnostuneita niistä lyhytaikaisista muutoksista, että mitä siellä aivotoiminnoissa tapahtuu tiettyinä kulloisenakin hetkinä. Mutta self-MIA-indeksiä on käytetty myös siihen, ja se tullaan myöhemmin sitten nähdään. No tässä kun on 10 vuotta nyt tehty näitä, niin siitä on saatu tuloksia, jotka on julkaistu ihan hyvissä vertaisarvioiduissa julkaisuissa. Siis Wingelkursithan on pitkän linjan arvostettuja tutkijoita, joilla on yli 100 tieteellistä artikkelia, ja sen myötä he on saanut myös nämä tutkimukset julki, jossa myös niin kuin tällaisissa, kun tämä meditaatiotutkimushan joskus monet käsittää sen vähän tällaiseksi kevyeksi tutkimukseksi, joka ei pääse tällaisiin parempiin lehtiin, mutta kun heillä on tämä traditiotausta takana ja tiedetään, että heidän menetelmät kestää tieteellisen arvioinnin, niin me on päästy näilläkin pienimuotoisilla tutkimuksilla niin saatu niitä julki ihan hyvissä lehdissä. Ja nyt tässä loppuesityksessä niin mä käyn lyhyesti läpi sitä, että mitä nämä julkaisut sisältää, eli mitkä on ne keskeiset tulokset, jotka näillä 2 mittarilla on nyt saatu esiin. Ja ensimmäisenä siis me tutkittiin tätä Brain Mind Auditilla näitä meditaation vaikutuksia aloittelevilla meditoijilla. Siinä oli siis, löydettiin ryhmä ihmisiä, jotka halusi alkaa meditoida, mitattiin heidän aivosähkökäyrä, saatiin siis tämä Brain Mind Audit-profiili, ja ensimmäinen mittaus siis antoi sen lähtötason, minkälaista se toiminta oli ennen kuin alettiin meditoida. Sitten tehtiin meditaatioharjoitusta 20 minuuttia päivässä, vähintään 4 kuukautta, ja mitattiin uudestaan, joten sitten saatiin esiin se meditaation vaikutus olettaen, että henkilön elämä muuten sujuu suunnilleen niin kuin siihenkin asti, että siinä ei tapahtunut mitään muita isoja radikaaleja muutoksia. Jolloin siis jos ei tapahdu muutoksia, niin tämä aivosähkökäyrä, tämä Brain Mind Audit, se pysyy samanlaisena vuoden verran ainakin. Et siinä, jos me mitataan uudestaan, niin se on sama, jos ei henkilön aivotoiminnassa ole ja elinolosuhteissa niin kuin tapahtunut jotain radikaalia muutosta. Eli ne on hyvin pysyviä. Ja meillä oli tässä 2 koeryhmää silloin heti aluksi. Ensimmäinen ryhmä sai itse vapaasti valita oman harjoituksensa, mitä harjoitusta he halusikin kokeilla. Ja taas sitten toiselle ryhmälle niin ehdotettiin tämän mitatun profiilin pohjalta niin sellaista harjoitusta, jonka ajateltiin, että se nimenomaan vaikuttaisi niihin piirteisiin, jotka siellä oli haastavimpia, jotka oli kauimpana tästä optimista. Ja tässä on näiden molempien ryhmien tulokset. Siellä ylhäällä on ensimmäisen mittauksen tulokset. Siellä on eri väripalloilla nämä eri henkilöt merkitty. Ja nähdään, että ne jakaantuu aika laajalle. Nämä piirteet, siellä on optimissa osa, mutta jotkut on siellä jo melkein niin kuin punaisellakin, mutta kuitenkin kaikki ihan ok, että siis nämä on kaikki ihan normaaleja aivotoimintoja, normaaleja ihmisiä. Ja sitten tämän
meditaatiojakson jälkeen mitattiin uudestaan, niin nähdään, että ne on aika paljon kuitenkin liikkunut kohti tuota optimialuetta. Eli voidaan sanoa, että meditaatio selkeästi paransi ja tasapainotti aivotoimintaa. Pääsääntöisesti evaluointimittarit liikku kohti optimialuetta. Ennen kurssia tässä oli 32% mittareista optimialueella ja kurssin jälkeen 57%. Ja havaittiin, että mitä nuorempi henkilö, niin sitä parempia oli tulokset. Ja myös, että jos mitä huonompi oli se lähtötila, eli mitä kauempana ne oli alun perin optimista nämä aivotoiminnat, niin sitä helpommin ne kuitenkin siirtyi kohti optimia, eli se muutos oli suurempi. Ja havaittiin, että erityisesti tämä valppaus, nopeus, keskittymiskyky ja positiivinen tunnekokemus parani. Mutta tässä oli aika isoja eroja eri henkilöillä ja eri mittareilla. Jotkut toiminnat näytti reagoivan tähän meditaatioon paljon positiivisemmin, kun taas sitten kaikkiin toimintoihin sillä ei suinkaan ollut niinkään vaikutusta. Ja eri henkilöillä tulokset oli parempia tai huonompia. Toki siihen vaikutti voimakkaasti se, että miten säännöllisesti ihminen harjoitteli, että jos joku ei kuitenkaan sitten jaksanut tehdä niitä harjoituksia ja kertoi sen sitten, niin nähtiin, että ei ne tuloksetkaan ollut sitten kovin kummoisia. Mutta kaiken kaikkiaan kuitenkin tämän henkilökohtaisen profiilin pohjalta suunniteltu harjoitusmetodi, niin se antoi parempia tuloksia. Eli tästä voidaan päätellä, että tietoisella meditaatioharjoittelulla niin aivotoimintoja voidaan kehittää. Ja voidaan päätellä myös, että ihmisen täytyy olla muutakin kuin aivojensa ehdollistama valmiiksi ohjelmoitu automaatti, koska tähän tehtiin mielestä lähtien. Itse päätti tehdä jotain harjoitusta, sen myötä aivotoiminnat muuttuu. Joten sillä meidän tietoisella toiminnalla on vaikutusta. Ja sitten tietysti tästä opittiin myös se, että tällä Brain Mind Auditilla on mahdollista saada lisää tietoa siitä, että minkä tyyppiset harjoitukset parhaiten sopii erityyppisille yksilöille. Siis me tiedetään monista meditaatiotavoista, että miten ne vaikuttaa aivotoimintoihin, mutta suinkaan ei tiedetä läheskään kaikkea. Eli tässä olisi tilaa tutkimukselle, voitaisiin löytää vielä tehokkaampia harjoituksia varmasti, jos niitä kaikkia päästäisiin tutkimaan. Mutta ainakin tiedetään se, että niillä on paljon merkitystä ja tällä yksilöllisesti räätälöidyllä harjoitusohjelmalla niin voidaan optimoida meditaatiohyötyjä, minimoida riskejä ja sen myötä tämän mittauksen myötä niin varmasti voidaan myös kehittää tätä kliinistä ja terapeuttista käyttöä. Nämä mittaukset niin voi auttaa ihmisen potentiaalia sisäisten resurssien vapauttamisessa. Ja monilla ihmisillä, niin, kun saadaan objektiivisia tuloksia, niin se myös lisää tätä harjoitusmotivaatiota. Tietysti kaikki ei ole kiinnostuneita ollenkaan näistä objektiivisista tuloksista ja mittauksista. Joku koki, että ei halunnut osallistua tämmöiseen, koska hän ajatteli, että se parhaiten tuntee sen meditaation vaikutuksen omassa mielessään, omassa sisimmässään, eikä halua niin kuin tavallaan ottaa riskiä, että se mittari sitten sanoisikin jotakin muuta. Ja nämä on tietysti tällaisia, eri ihmiset reagoi eri tavalla ja kokee eri tavalla, mutta joillekin niin se oli syy alkaa meditoida, jos voi nähdä, että miten se vaikuttaa aivotoimintoihin. Ja sen myötä tietysti sitten saa myös sisäiseen kokemuksensa kaikki ne meditaation hyödyt ja sen myötä alkaa ehkä arvostaa enemmän sitä sisäisen kokemuksen muutosta kuin sitä mittaustulosta.
No sitten näitä samoja mittaustuloksia, joita käytettiin tuossa, joilla saatiin tuo Brain Mind Audit mittauksista, niin siitä samasta datasta ajettiin sitten myös, tutkittiin nämä Self-Me-I-tulokset sen jälkeen, kun tämä mittari oli kehitetty. Ja havaittiin, että myös sitten nämä minuuden eri tekijät, niiden suhteellinen osuus oli muuttunut sen meditoinnin myötä. Se vaikutti näihin kaikkiin osatekijöihin, siis tähän otsalohkoon ja näihin takaraivolohkoihin. Ja tätähän on siis jo aikaisemmin oli tutkittu ja tiedettiin, että se meditaatio vähentää tätä default mode networkin tai self-referential networkin aktiivisuutta. Ja se voidaan selittää sillä, että ihminen alkaa kiinnittää vähemmän huomiota siihen itseensä. Siis tiedettiin tämä, että meditaatio vähentää tämän default mode networkin aktiivisuutta, mutta nyt sitten, kun se oli jaettu näihin 3 osaan, niin havaittiin, että itse asiassa kuitenkin tämän etuotsalohkon aktiivisuus lisääntyi tämän meditoinnin myöntä. Eli siis tämä todistavan tietoisuuden osuus kasvoi, sen sijaan tämä kehollisen minuuden ja tämä reflektoidun minuuden toiminta, niissä se väheni. Ja kaiken kaikkiaan tämä aktiivisuus väheni. Mutta kuitenkin siis tämä tarkkaileva tietoisuus, sen osuus kasvoi. Tässä on nämä osuudet ennen meditaatio aloittamista, tämä sininen palkki, ja sitten meditaation jälkeen vihreä palkki, ja sitten nämä eri moduulit, jossa siis tämä etuaivolohkon kasvomeditaation myötä sen toiminta ja näiden toisten väheni. Kaiken kaikkiaan vähän väheni. No, jos näin kerran on, niin silloinhan se pitäisi näkyä myös sitten jo valmiiksi sellaisissa ihmisissä, jotka on harjoittanut sitä meditaatiota. Ja se olikin seuraava askel tutkia, että onko näin, onko meditointia pitkään harjoittaneilla ihmisillä jo lähtötilassa tämä etuaivolohko-toiminta voimakkaampaa, ja sitten taas nämä takaraivolohkot, niissä toiminta vähäisempää lepotilassa. Ja näin nähtiin olevan. Kokeneiden meditoijien neurofysiologinen toiminta on jo lähtötilanteessa tyypillisesti muuntunut. Ja se ei riipu siitä, että mitä metodia he on käyttänyt. Ja kaikilla näillä pitkään meditoineilla ihmisillä, jota tutkittiin, niin ne oli harjoittanut erilaisia meditoinnin tapoja, osallistunut eri traditioiden toimintaan. Ja silti siellä havaittiin, että tämä oli keskiarvoa voimakkaampaa tämä etuaivolohko toiminta tässä default mode networkissa. Ja kun näitä EEG-mittauksia tehdään, niin aina sen mittauksen jälkeen näille osallistujille annettiin sellainen standardikyselykaavake, jossa kysyttiin ihan yksinkertaisia kysymyksiä, että minkälaisia ajatuksia oli, kulkiko ajatukset hitaasti vai nopeasti, mikä oli niiden sisältö. Siis nämä on ollut aina mukana näissä mittauksissa, mitä fingerkurssit on tehnyt. Ja niitä kun tutkittiin myös sitten verrattiin näitä näihin muihin tuloksiin, niin havaittiin, että näiden kokeneiden meditoijien ryhmällä nämä mielen sisällöt oli yksinkertaisempia ja ajatuksen nopeus oli pienempi.
Eli niillä oli vähemmän tämmöisiä itseä koskevia ajatuksia ja vähemmän tämmöistä kertomuksellista sisäistä puhetta. Ja sitten myös niiden niin kuin kokemus siitä olemassaolostaan tietyllä tavalla terävöityy, se itseyden ydin. Ja kokemus kehon rajoista ja aistimuksista oli pienempi kuin niillä, jotka taas oli vähemmän meditoineet. Joten niin kuin tämä vastaava ero, mikä voitiin objektiivisesti todeta tässä mittarilla, niin se myös ilmeni näissä subjektiivisissa kokemuksissa, jotka saatiin esiin näillä kyselykaavakkeilla, joilla kysyttiin siitä mittauksen aikaisesta kokemuksesta. Mutta ne oli niin kuin aika suppeita nämä omakohtaiset kokemukset, tiedot niistä aluksi. Ja kun me haluttiin nimenomaan saada tietoa siitä subjektiivisesta kokemuksesta, millä tavalla se meditointi vaikuttaa siihen, millä tavalla se vaikuttaa minuuden kokemukseen, niin niin siihen päästään sitten käsiksi tällaisella neurofenomenologisella tutkimusmetodilla, jota on alettu käyttää neurotieteessä muuallakin enemmän. Ja siinä siis näitä subjektiivisia kokemussisältöjä, ne otetaan todesta ja vakavasti, ne on osa sitä tutkimusaineistoa, niitä ei pyritä palauttamaan aivotoimintoihin, vaan tavallaan ne tietysti korreloi sen kanssa, mutta voidaan yhdistää tätä ensimmäisen ja kolmannen persoonan lähestymistapoja tässä neurofenomenologisessa metodissa. Ja sitä varten niin me otettiin yhteyttä tällaisiin kokeneisiin mietiskelijöihin ja ajateltiin, että he voisivat ehkä testata tätä self-me-I-hypoteesia, jos he pystyisivät tietoisesti pääsemään näihin tiloihin, niihin minuuden erilaisiin tiloihin, tähän tarkkailevaan tietoisuuteen tai siihen keholliseen kokemukseen tai tähän reflektoituun minään. Jos he pystyisivät sitä niin kuin asettumaan näihin tiloihin, joko pyrkivät vahvistamaan sitä tai heikentämään kutakin moduulin toimintaa, niin mitä sitten nähtäisiin objektiivisesti täällä aivoissa tapahtuvan? Eli näkyisikö nämä subjektiivisesti koetut, meditaatiotilan aikana koetut minäkokemuksen tilat, niin minkälainen aivotoimintojen tila niitä vastaisi? Ja jotta me saataisiin enemmän sitä fenomenologista aineistoa, siis sitä mielen sisäistä subjektiivista kokemusta, niin käytettiin tällaisia paljon laajempia standardoituja kyselykaavakkeita, jossa eri mielen aspekteja, piirteitä, toimintoja ihminen arvioi, että miten siinä tietyssä istunnossa, jossa mitattiin nyt tätä, niin miten siinä ilmeni näitä eri muuttujia. Ja lisäksi sitten kunkin session jälkeen ihminen omin sanoin kirjoitti sen kokemuksen, että mitä hän oli kokenut sen mittaustilanteen aikana. Kun jouduttiin mittaamaan tietysti erikseen kaikki nämä, että ihminen vaikka pyrki tätä tarkkailevaa tietoisuuttaan asettumaan siihen tilaan niin, että se on mahdollisimman vahvasti semmoisessa tarkkailevan tietoisuuden tilassa. Se mitattiin, sen jälkeen hän vastasi niihin kyselykaavakkeisiin, että mitä hän oli kokenut siinä, ja sitten vielä kertoi sen omin sanoin, että mitä oli tapahtunut sen mittaustilanteen aikana. Ja tässä jouduttiin siis tekemään suuri joukko näitä mittauksia näillä kaikilla eri henkilöillä. Niitä tehtiin kutakin 3 aina näitä
yhtä moduulia mitattiin 3 kertaa, ja sitten kun näitä on 3 ja sitten kutakin 2, eli siinä niin kuin tuli 6 mittausta, 8, no näitä tuli tosi paljon, ja sitten se on työlästä saada näitä sitten se esiin, että siis siellä on valtava työ tämän kaiken takana, siis se työ, jonka Fingerkurssit teki, josta mulla ei ole tietysti kokemusta eikä ammattitaitoa eikä kykyä tehdä sitä, mutta se on niin kuin vaatii aikaa ja työtä niin kuin suuren määrän pientenkin yksittäisten mittaustulosten esiin saaminen. Mutta tässä nyt sitten, kun analysoitiin ne tulokset, niin huomattiin, että nämä meditoijat kykeni menemään niihin tiloihin, johon pyrittiin, ainakin niiden myötä tämä aktiivisuus siellä aivotoiminnassa, niin se vastasi niitä oletettuja piirteitä. Eli nämä oletuksen mukaisesti kokeneet meditoijat pystyivät manipuloimaan niitä omia sisäisiä tilojaan sellaiseksi, että aivotoiminta muuttui. Siellä havaittiin sellaista toimintaa, kun tämän hypoteesin mukaisesti oletettiinkin. Eli siellä voitiin nyt nähdä, että silloin jos ihminen pyrki vaikka nyt tähän tarkkailevan tietoisuuttaan voimistamaan, niin siellä tämän etuaivolohkon toiminta lisääntyi. Tai jos hän pyrki kehollista minuuttaan tätä mi-tilaansa vahvistamaan, eli niin kuin tiedostamaan kehonsa hyvin vahvasti, niin tämä oikeanpuolimmainen takaraivolohko aktivoitui. Tai sitten jos hän niin kuin pyrki tavallaan avaamaan sen kehonsa rajat, niin että se keho ei ollutkaan enää niin lokalisoitunut siihen paikkaan, niin huomattiin, että silloin se toiminta tosissaan väheni siellä. Tai vastaavasti, jos se ihminen sitten kykeni niin kuin pyrki kuvailemaan omaa itsensä, kävi läpi vaikka elämähistoriaansa, eli oli hyvin vahvasti tässä aitilassa, niin nähtiin, että se aktiivisuus täällä vasemmanpuolisessa takaraivolohkossa lisääntyi. Tai sitten vastaavasti, jos hän ei kiinnittänyt siihen huomiota, niin se väheni. Eli näiden moduulien toiminta siellä aivoissa, niin se vastasi näitä subjektiivisesti koettuja tiloja. Ja myös näillä kyselykaavakkeilla saadut tulokset niin vastasi näitä mittaustuloksia, siis tämä omakohtainen arvio ja objektiivinen mittaustulos, ne korreloi vahvasti keskenään. Joten voitaisiin sanoa, että näiden moduulien toiminnan, aivotoimintojen välillä ja sitten näitä subjektiivisesti koettujen minuuden tilojen välillä vaikuttaisi olevan jopa syy-yhteys, eli syy-yhteys niin päin, että jos tietoisesti pyrkii kokemaan tietynlaisen tilan, pääsemään tiettyyn tietoisuuden tilaan, niin se sitten vaikuttaa aivotoimintoihin. Ja tietysti tämä on semmoinen, joka tuntuu ihan selkeältä ja luonnolliselta ja helpolta, että miksipä ei näin olisi. Kyllähän me jokainen uskotaan, että me itse voidaan valita, että mitä me mielessämme pyöritetään, ainakin niin kuin joskus ja jossain määrin, vaikka tietysti meillä myös aivotoiminnat ja ihan tämmöiset automaatiot ohjaa paljon ihmisen toimintaa ja me pyöritetään sitten mielessä sitä, mitä aivoissa sattuu kulkemaan, mutta
mutta periaatteessa me voidaan myös itse vaikuttaa siihen. Ja mitä enemmän me tietoisesti harjoitetaan ja valitaan niitä tiloja, joita me mielessämme pyöritämme mielessämme, niin kuin minkälaisiin tiloihin me asetutaan, niin se muokkaa koko ajan meidän aivoja. Joten me voidaan vaikuttaa hyvinkin paljon omiin mielen sisältöihin ja siihen, että mikä meissä sitten ilmenee ja pystytään niin kuin pääsemään eroon semmoisesta vahvastikin aivoihin juurtuneista toimintatavoista ja reaktiotavoista niin erilaisilla harjoitteilla. Joten se ei suinkaan ole turhaa toimintaa, vaan sillä oikeasti voidaan vaikuttaa myös objektiivisesti mitattaviin tiloihin, joten sitä on historian kuluessa uskottu vaan siihen omaan kokemukseen ja se on tietysti motivoinut ihmisiä tekemään näitä harjoituksia, mutta nyt tässä läntisessä maailmassa, kun monet luottaa pelkästään siihen, mitä voidaan mitata, mikä havaitaan sitä kautta objektiivisesti kolmannen persoonan menetelmillä, niin näiden myötä niin voidaan sanoa, että se subjektiivisen omakohtaisen kokemuksen kautta saadut tulokset, niin niille on myös sitten, ne voidaan myös objektiivisesti todentaa näillä nykyajan mittareilla. No sitten tässä vielä tuli semmoinen yllättävä tulos ton edellisen koejärjestelyn myötä, koska meillä oli nyt ne subjektiiviset raportit, mitä niiden tilojen aikana tapahtui. Sitten meillä oli se data, mitä oli mitattu. Ja siellä tuli esiin näissä meditaatiosessioiden aikana niin kuin monenlaisia spontaaneja jaksoja, joissa tämä kokemus selkeästi muuttui. Eli tapahtui tällaisia muuntuneita tietoisuuden tiloja. Joku saattoi esimerkiksi kokea havaitsevansa niin kuin kehonsa ulkopuolelta. Joku koki olevansa jossain kaukana avaruudessa ja sieltä käsin sitten havaitsi maapalloa ja sitten sitä omaa. Et siis näitä, mitä tiedetään tapahtuvan meditaation kuluessa, niistä on kerrottu ja jotkut sanoo kokemansa, että nyt niitä pystyttiin siis näkemään, että mitä sitten aivoissa objektiivisesti ottaen tämmöisen kokemuksen aikana tapahtui. Eli siitä saatiin mittaustulosta ja pystyttiin sitten katsomaan, että mitä nimenomaan tässä self-me-I-tilanteessa, eli mitä täällä näissä moduuleissa tapahtui, eli miten tämä minä-kokemus niin kuin näytti muuttuvan niiden myötä, niin nähdään, että esimerkiksi tässä, että jos ihminen havaitsi kehonsa ulkopuolelta, niin tämä self on pikkusen koholla, siis tuosta ylöspäin menevät nuo lämpimät värit, niin ne on koholla, siis siellä tapahtuu aktiivisuutta enemmän, mitä ylemmäs mennään, ja sitten taas aktiivisuus vähenee, mitä sinisempään mennään. Ja nähdään sitten tästä taulukosta, että jos ihminen havaitsee sitä kehoa ulkopuolelta, niin tämä self on pikkusen koholla, ja me- ja I-toiminnassa, niin siellä on hyvin vähän aktiivisuutta. Tai sitten nämä ihan vastaavat, mitä sitten tapahtui, että ihminen saattoi kokea, että nämä rajat itsestään hävisi, ihminen koki olevansa niin kuin osa laajempaa ympäristöä koko huoneessa, kadulle asti levittäytyi. Mitä silloin tapahtuu? Self on vähän toiminta alempana, me on vähän koholla ja taas sitten tämä I-toiminta on vähäistä. Ja sitten jos jollakin ajatukset kokonaan lakkas
niin nähdään, että nämä kaikki minuuden komponentit niin on tuolla vähentynyt se toiminta, toi alin tuossa sarake. Tässä on sitten esimerkkinä pari näistä tarkemmin, että sitten tässä oli tämä kyselylomake, johon ihminen merkitsi, että mitä näistä eri piirteistä, mitkä oli läsnä, mitkä ei ollut, niin tässä nyt nähdään, että silloin kun hän havaitsi kehonsa ulkopuolelta, niin näitä oli siis, tässä saattoi olla muutama ihminen tai sitten vain yksi ihminen, että nämä on sitten nämä tulokset sen myötä laskettu, mutta että tämmöinen, että silloin jos hän havaitsi kehonsa ulkopuolelta, niin tämä ei ollut silloin involuntariness on tässä niin kuin tämä, joka on koholla, eli se ei hän ei niin kuin vapaaehtoisesti sitä tuottanut, vaan se tapahtui hänelle. Ja se tapahtui, siinä se oli helppoa, silloin ei tapahtunut mitään niin kuin tämmöistä ruminointia, siis pyörittelyä, jonkun ajatuksen pyörittämistä päässä, ja ajatukset ei ollut ketjuntuneita, ei ollut tätä kokemusta niin kuin tämmöisestä toimijuudesta, ei ollut kokenut olevansa niin kuin jossakin tietyssä paikassa. Eli nämä olivat siis standardikysymykset, jotka jokaisen mittauksen jälkeen kysyttiin. Ja näistä niin kuin havaittiin, että jokainen se kokemus oli aina hyvin erilainen näissä, kun pyrittiin eri tiloihin. Ja siellä oli hyvin monia puolia, joista sitten saadaan niin kuin ulos paljon lisäinformaatiota, että mitä siellä itse asiassa tapahtui, minkälaisia piirteitä siihen liittyy. Ja tässä on esimerkki tästä, että jos jotkut osat kehosta hävisi kokonaan, niin täällä nähdään, että on koholla tuollainen kuin ajatusten ketjuntuminen. Ja taas muut on hyvin vähäistä toimintaa, reflektio on myös vähän koholla. Ja nähdään, että tuo me-komponentti, eli tämä kehollinen kokemus, niin se on hyvin vähäistä toiminta siinä. Ja taas sitten noi on aika normaalia tuo I ja self normaalitasolla, että siinä ei ole mitään erityistä. Eli mitä hyötyä tämmöisestä sitten voisi olla, niin tietysti siinä saadaan lisää tietoa näistä minuuteen liittyvien muuntuneiden tietoisuuden tilojen luonteesta, eli voitaisiin ehkä kehittää enemmän niiden luokittelua, taksonomioita, mikä on mahdollista ihmiselle, miten minuus voidaan kokea. Eli ja sen myötä tietysti saadaan paremmin ymmärrystä siitä sen minuuden luonteesta, rajoista. Ja tietysti me tiedetään, että näissä erilaisissa sairaushäiriötiloissa, niin niihin liittyy nimenomaan näitä minäkokemuksen muutoksia erilaisissa neuropsykopatologioissa. Ja sen myötä niin myös tästä voitaisiin saada sellaista tietoa, josta olisi hyötyä kliinisellä puolella myös mahdollisesti opittaisiin ymmärtämään paremmin. Ja tietysti se, että jos voitaisiin jo mitata sitä, että minkälaista se ihmisen kokemus minuudestaan näyttäisi olevan, niin olisi paljon helpompi ymmärtää sitä, että mitä hän sitten kertoo, miten hän itse sen kokee, koska se sanallistaminen, niin miten toinen ymmärtää sen, niin se on taas sitten, jos ei itsellä ole vastaavanlaisia kokemuksia ollut, niin se on hyvin vaikeasti tulkittavaa ja tämmöinen niin kuin tiedon lisääntyminen ja ymmärtäminen, niin tämän
mittausten myötä niin saattaisi kehittyä. Siinä mielessä niin näistä olisi mun nähdäkseni niin syytä alkaa paremmin tehdä enemmän tämän kaltaista tutkimusta suuremmalla volyymilla, että sieltä voisi tulla hyvinkin hyödyllistä tietoa esiin, joka veisi kehitystä eteenpäin. No, tämä esitys, kun pidettiin siellä Euroopan Joogafederaation symposiossa, niin ja aiheena oli nämä EEG-avusteisen meditaation tulokset ja tulevaisuuden suunnitelmat, niin tietysti tulevaisuuden suunnitelmissa kerroin, että me halutaan jatkaa näiden subjektiivisten kokemusten objektiivista tutkimusta, joka hyvin pitkälle on tätä joogan perusoletusten tutkimusta. Ja joogan perusoletuksiin tietysti kuuluu oletus ihmisestä tällaisena hienovaraisena olentona, jossa on nämä eri kerrokset, mentaaliset, emotionaaliset, energeettiset kerrokset, jotka liittyy tämmöisiin chakroihin. Siis se on tietysti semmoista johon ei tässä nyt pystytä menemään sen syvemmälle, mutta siellä on olemassa niin kuin teoreettinen kehikko, jossa näitä asioita voidaan ymmärtää, ja sitä myötä sieltä voidaan saada tämmöisiä hypoteeseja, joita voitaisiin sitten myös tieteellisessä tutkimuksessa käyttää, vaikkakin me ehkä nykyisin sanallistettaisiin ne eri tavalla, mutta kuitenkin siellä on sellainen kerätty tietopohja, joka on toiminut satoja tuhansia vuosia, joten sitä ei kannata tavallaan aloittaa tätä tutkimusta tyhjästä, vaan käyttää sitä kumuloitunutta tietämystä ja sitten pyrkiä sitä ymmärtämään, että miten me sitä voitaisiin ehkä nyt sitten nykyvälineillä ja laitteilla ja siis tässä meidän nykyisessä maailmankuvallisessa kehikossa toisaalta sitä kehittäen, niin miten sitä voitaisiin sitten ymmärtää ja lähestyä näitä ilmiöitä, tätä ihmisen sisäistä anatomiaa, ja sitten toisaalta, että miten näitä mielen sisältöjä ja tietoisuutta voitaisiin kehittää. Halutaan tutkia sitäkin entistä enemmän, ja tietysti nämä muuntuneet tietoisuuden tilat, niiden tutkimus on kiinnostavaa, ja me on oikeastaan nyt sitä jatkettukin. Meillä on menossa semmoinen hengitysharjoitus, siis niin kuin hengityksen aiheuttamia muuntuneita tietoisuuden tiloja tutkitaan. Siis ihminen tekee jotain hengitysharjoitusta ja katsotaan, että mitä vaikutuksia sillä sitten on hänen aivotoimintaansa, että tämmöistä on nyt meneillään. Mutta tämä oli niin kuin tämä esitys, ja nyt voidaan sitten keskustella näistä, kysellä, ja tietysti mä voin kertoa vähän enemmän myös tästä joogan oletuksista. Mulla on tässä pari diaa, jos siitä on ihmiset kiinnostuneita, mutta no ei, tässä on olemassa semmoisia, siis se on sellaista, mä nyt en muista sen harjoituksen nimeä, mä oon itsekin kokeillut sitä, mutta täällä on semmoinen, Helsingissä toimii sellainen firma kuin Breathwork Finland, jotka on tehnyt muutaman vuoden ajan sellaisia syvähengityskursseja. Ja mäkin kävin sellaisen iltakurssin, siinä siis hengitettiin koko ajan. Ja sen myötä niin siinä pääsee sitten sellaiseen syvempään tai miedompaan. Siinä voi itse jokainen säädellä sitä hengityksen määrää kuitenkin, että jos alkaa tuntua, että tästä tulee liian voimakas kokemus, niin vähentää sitä
hengitystään tai näin, mutta että jotkut on tehnyt sitä aika pitkään ja kokenut hyvinkin voimakkaita sisäisiä muutoksia. Joku esimerkiksi kertoi, että kuinka hän oli vihannut isänsä vuosikausia ja yhdellä tämmöisellä hengityssessiolla niin hän tavallaan pääsi siitä eroon, että koki sen, niin kuin, että se vaan laukesi ja hävisi. Että ja niin kuin hyvin tällaisia voimakkaita kokemuksia ihminen saattaa kokea tämmöisen myötä. Eli siis tavallaan siinä on vähän tämmöinen, saattaa olla vähän samankaltaista, että mitä siinä tapahtuu kuin näissä vaikka, jos tehdään näillä psykoaktiivisilla aineilla näitä kokeita, joita on nyt alettu tehdä myös, siis ihan niin kuin pyritään tutkimaan, että miten näihin mielenterveyden ongelmiin voitaisiin ehkä tällaisilla kokemuksilla niin päästä eroon, vaikuttaa. Siis ihminen, jos kokee hyvin voimakasta jotakin erilaisen tavan, kun aivot tavallaan organisoituu uudella tavalla, niin sillä on sitten vaikutuksia siihen kokemukseen ja mentaaliseen tilaan, niin kuin tällaisia muutoksia. Nyt jos on kysymyksiä ja kommentteja. Onko tehty vertailuja joogan ja rukouksen välillä, ihan tämmöinen kristitty rukous? Joo. No se olisi myös hyvin mielenkiintoinen kysymys, mutta se on sellainen, että jota tietysti voisi tutkia. Ja tässä, missä meillä oli näitä pitkään meditoineita henkilöitä, niin siellä oli yksi, joka käytti enemmän niin kuin rukoustyyppistä tällaista mantraamista, jolla oli enemmän tällainen kristillinen tausta. Että se on tietysti yksi tapa meditoida ja siinä mielessä niin tuottaa varmasti hyvin samankaltaisia tuloksia, mutta taas sitten niin kuin vertailussa siitä, että minkälaisia vaikutuksia eri meditaatiotavoilla on, niin siitä on niin vähän olemassa tietoa, että siitä olisi niin kuin hyvin mielenkiintoista saada lisää ymmärrystä ja just sitä, että minkä tyyppisille ihmisille se voisi ollakin se paras tapa ja taas sitten, että mihin se eniten vaikuttaisi. Mutta että mä niin kuin näkisin, että laajasti ottaen rukous on yksi meditointitapa, että mä ymmärrän sen niin kuin näin päin. Joo, Simo Salo tässä. Ihan tuosta ensimmäisestä kalvosta, kun siellä oli se kysymys, että olemmeko aivotoiminnan ohjaamia robotteja, niin siitä lähtien sitten läpi tämän esityksen, niin syntyi tämmöinen yhteys tähän keväällä olleeseen mahdollisuuteen hankkia Kuleva Rainion kirja Olevainen. Niin siinähän vähän eri tavalla oli pohdittu tätä ihmisen olevaisuutta. Ja nyt tässä esityksessä tämä meditaatio näytti johtavan siihen, että siinä niin kuin ihminen pystyy luomaan itselle eri olevaisuuden asteita kehittämällä mielensä toimintaa. Niin näettekö te tämän yhteneväisyyden tähän Rainion ajatteluun ja siihen kirjaan? Olette varmaan siihen tutustunut. Joo. Siitä on niin kauan, kun mä oon sitä lukenut, että mä en ihan tarkasti muista, mutta saattaisi hyvinkin olla ainakin se, että miten sen selititte, niin tuntui hyvinkin loksahtavan kohdalleen. Että Mä olen hyvin huono selittämään sitä kirjaa. Se ei ollut ihan helppolukuinen, enkä ole varmaan ymmärsikö kaiken oikein, mutta olevaisuudessa siinä oli kyse ja mielestäni tässäkin oli siitä kyse. Joo, osaisiko joku tästä muuten sanoa? No, en muuta sano, mutta mulla on täällä 4 kirjaa tästä olevaisesta. 10 eurolla saa Kyllä, että sieltä sen voi sitten itse kukin niin koittaa selvittää.
Joo, kiitos. Tässä oli kiinnostavia juttuja. Sanon muuten sen, että kun on yliopistolla dosentti, niin mäkin nämä Fingelkurtsit 10 vuotta sitten järjestin tämmöisen mystisten kokemusten luentosarja. He oli siellä pitäessä yhden kerran. Aha. Ihan fiksuja. Huomasin, että ne on todella julkaisseet jo siinä vaiheessa, niin ihan. Mutta siis jäin miettimään sitä, että siis nythän on kyse EEG-mittauksista, eikö vaan? Kyllä. EEG:llä voidaan siis mitata eri taajuisia aivoaaltoja. Tossahan ei puhuttu alfa, beta, teetta, delta, gamma-aalloista mitään. Miten nuo mittaukset suhtautuu siis näihin aivoaaltoalueisiin? Vai tuossahan puhuttiin niin kuin aivojen niin kuin ikään kuin kohdennetuista Kyllä. reaktioista siellä aivoissa. Ja sitten mulla on toinen kysymys vielä muuten tuohon loppuun, kun mainitsit sitä syvähengityksestä. Niin eikö tämä tsekkiläis-amerikkalainen Stanislav Grofhan on tätä holotrooppista terapiaa jo varmaan 80-luvulta kehittänyt. Eikö se ole aika paljon samanlaista kuin se? Kyllä, ihan samantyyppistä. Joo, loppu. Joo. Joo, eli mikäs tässä nyt oli se? Juu, kyllä. Ja siis tämä aivoissahan on koko ajan monenlaisia taajuuksia menossa. Ja se on siis vähän niin kuin yksinkertaistus, jos me sanotaan, että siellä voi olla tietyn aivoalueen aktiivisuus voi kasvaa, mutta siellä on kuitenkin aina niitä muitakin taajuuksia menossa. Ja sitten Fingerkurtseilla niin on oma tämmöinen operationaalisen toiminnan teoria, eli siis siellä on niin kuin tavallaan semmoista synkroniteettia siellä aivoissa, ja siellä siis kaukana toisistaan olevat neuronit, niiden toiminta, se voi olla niin kuin yhteydessä toisiinsa epälokaalilla tavalla, sen takia, että siis se vaan niin kuin sieltä löydetään sellaisia aikaikkunoissa tapahtuvia tietynlaisia, että siinä on niin kuin hyvin monenlaista, jota nämä mittaa, ja Fingerkurtsen siinä omassa teoriassa, niin ne tavoittaa semmoisia ilmiöitä, joita ei niin kuin, jotka perustuu paljon niin kuin just tähän ajalliseen yhteyteen ja siihen, että ne on samanmuotoisia, vaikka ne on eri puolilla. Ja sen kautta niin tavoitetaan sellaisia monenlaisia hienovaraisia ilmiöitä, joita mä nyt en osaa sen tarkemmin selittää, että se pitää heiltä kysyä, ja he osaa sen tietysti, koska mä en ole neurotieteilijä ja sitten nyt en löydä niitä oikeita termejäkään, että mitä siinä olisi, mutta se ei ole suinkaan niin yksinkertaista, ja just sitäkin puhutaan monta kertaa, että kun tämä EEG mittaa vaan tästä pinnalta niitä jännitteen vaihteluita, että sitten taas magneettikuvauksella, kun saadaan kuitenkin tuolta syvemmältä aivoista niitä ilmiöitä esiin, mutta Fingerkurtsit pitää sitäkin vähän niin kuin, siis totta kai saadaan osassa tutkimuksista, se on ihan hyvää tämä magneettikuvauksen tuottama data, mutta kuitenkin he on niin kuin sitä mieltä, että tällä EEG:llä päästään myös niihin syvempiin rakenteisiin käsiksi just sen myötä, että siellä on tätä synkronisiteettia ja tämmöistä niin kuin samankaltaista, samanaikaista, samantaajuista toimintaa, epälokaalia toimintaa, ja sitten niin kuin he mieltää sen jotenkin tämän sähkömagneettisen, niin kuin, että se on tavallaan semmoinen verkosto, joka he pystyvät sen niin kuin havainnollistamaan siitä, vaikkakin se on kallon pinnalta mitattua se data, niin he pystyvät niin kuin näkemään sen aivotoiminnan semmoisena kokonaisuutena.
jossa tapahtuu monenlaista koko aikaa, ja sitten ne aktiivisuuden muutokset ja niin kuin ne ajalliset, siellä tapahtuu joskus sellaisia yhtäkkisiä muutoksia, ja niiden niin kuin kytkeminen toisiinsa, niin se antaa sitä informaatiota. Et se on niin kuin paljon enemmän kuin pelkästään niitä tiettyjä taajuuksia. Eli siellä ja myös se, että siis se data, mikä saadaan esiin, niin siis siellä on sitä informaatiota niin valtava määrä, että vaikkakin sieltä on siis löydetty nämä tietyt mittarit, mitä tässäkin käytetään, ja näissä Brain Mind Auditin mittareissa, esimerkiksi niissä 9 mittarissa, niin se on yhdistetty sellaisia yleisesti käytettyjä standardoituja mittareita, eli jotka on löydetty sieltä aivotoiminnasta. Eli ne pystytään sen jälkeen kaikista ihmisistä niin kuin katsomaan nämä kohdat, mutta siellä on myös sitten paljon sellaista, että jota ei toistaiseksi tiedetä, että mitä me tehtäisiin, me ei osata tulkita, että mitä se tarkoittaa. Että se on niin kuin sellainen tietämyksen määrä, että se menee eteenpäin koko ajan, kun opitaan sitten, niin kuin, ja siinä tietysti auttaa myös se, että me pystytään nyt yhdistämään tätä fenomenologista kokemusta siihen aivodataan, ja jos sieltä löydetään jotain uusia piirteitä, niin sieltä sitten vähitellen pystytään kaivamaan esiin se, että missä kohtaa se näkyy sitten tässä niin kuin neurofysiologisessa tapahtumisessa, se, että mikä sitten niin kuin subjektiivisesti koetaan tällä tavalla. Jatkona tuohon edelliseen, siinä täytyy olla aika suuri ohjelmisto takana, että onko nämä kaksoset sen tehneet sen ohjelmiston vai onko se johonkin yleiseen standardiin perustuva? No heillä on tämmöinen BrainMind, siis PM Science firma, jonka puitteissa he tekevät tätä tutkimusta, ja sen kolmantena toimijana on tämmöinen Carlos Neves, joka on IT-asiantuntija, ja hän on nämä pitkälle sitten toteuttanut nämä tekniset puolet. Hei, oletteko työryhmässä tässä 10 vuoden aikana pohtineet koskaan meditaation ja hypnoosin suhdetta, niin kuin itse hypnoosi tai ulkopuolisen suostuttelun ja niiden vaikutusta näihin koetuloksiin? Kyllä, joo, että me ei ole itse tehty mitään hypnoosiin liittyvää tutkimusta, mutta fingerkurssit on kyllä ollut mukana joissakin tutkimuksissa ja tunteja seurannut tätä hypnoositutkimuksen kehitystä ja ollut yhteydessä esimerkiksi tämän Turussa, missä tämä Sakari Kallio on tutkinut hypnoosia, niin hänen kanssaan tekemisissä. Ja siis toki sitten tätä dataa ja tietämystä, ja saattaa olla, että myös tämän, en osaa sanoa, mutta tämän Self-Me-I-mittarin kehittelyssäkin, niin saattaa olla, että siihenkin on saatu tästä hypnoositutkimuksesta jotakin lisäinformaatiota, koska tiedetään sitten, että missä siellä sitten tapahtuu mitäkin. Niin. Kysyisin vielä, että kun nyt olette näin paljon tutkineet aivotoimintoja, niin onko tässä saatu syntymään mitään apua muistisairauksiin? Sehän on hyvin suosittu kohde nykyisellä, että kun jotkut meistä tässä pikkuhiljaa vanhenee, niin tässä on riski siitä, että muistisairaus iskee, niin onko semmoisia harjoitteita, jotka osaavat sitä vastaan? On. Mutta että siis fingerkurssi tekee siis tämän firmansa puitteissa myös tämmöisiä riskianalyysejä, jossa verrataan sitä yksilön aivotoimintaa sitten tämmöisiin niin kuin muistisairaan aivotoimintaan, ja sitten myötä niin kuin nähdään, että kuinka suuri riski ihmisellä on sairastua joskus
joskus mahdollisesti muistisairauteen. Että niin kuin tämmöisiä mittauksia voidaan tehdä ja se voidaan niin kuin aivotoiminnasta jo aika paljon etukäteen nähdä, että onko siellä riski. Ja jos riski nähdään, niin Fingerkutsit on perehtynyt aika lailla tähän niin kuin ravinneasioihin, lisäravinteisiin, erilaisiin tutkimuksiin, että mitä on olemassa niin kuin tietoa, että minkälaisilla ravintomuutoksilla voidaan vaikuttaa siihen, ja he tekevät myös sitten tällaisia lisäravinneohjelmia sen perusteella, että he tietävät, että mitkä on niin kuin ihmisen riskit, tai sitten tietysti tiedetään myös, että kun kysytään sairaushistoriaa, ja hehän on psykofysiologian tohtoreita taustakoulutukselta, että he tuntee niin kuin tämän ihmiskehon ja sen erilaiset tilat ja siihen vaikuttamisen ja nämä niin kuin lääkeaineiden vaikutukset ja sitten näiden ravinteiden vaikutukset, ja sen myötä niin kuin sitten voivat myös antaa neuvoja, että minkälaisilla tavoilla voitaisiin sitten parantaa aivotoimintoja tai kehon fysiologisia toimintoja laajemminkin. Ja sitten myös tietysti se, että jos on jostain sellaisesta kyse, johon voidaan vaikuttaa meditaation keinoin, niin heillä on tietoa, että minkälaiset meditaatiotavat vaikuttaa mihinkin piirteisiin nykytietämyksen valossa parhaiten. Että tietysti tämä on myös keskeneräistä tutkimusta, että me ei ole läheskään kaikista tavoistahan ei ole tietämystä eikä kaikista aineista ole tietämystä, mutta että niin paljon kuin sitä on, niin mä uskallan kyllä sanoa, että Fingerkutsit on lukenut kaiken sen tutkimuksen, mitä on olemassa. Selvä. Onko vielä kysymyksiä ja kommentteja? Joo, mutta Helsingin Sanomissa oli joitakin aikoja sitten tämmöinen artikkeli siitä, että ihmisillä on taipumus muodostaa stereotypioita, jossa taustalla on se, että kun ihmisillä on stereotypioita, niin se pienentää sitä energiaa, mitä tarvitaan aivoissa tai aivojen energian kulutusta. Ja eli aivo tavallaan niin kuin resonoi tiettyihin tämmöisiin ajatuksiin, stereotypioita, joita niin kuin ympäristön kautta ihminen rakentaa, niin toivon sitten, että onko mahdollista, niin kuin tämä liittyy ehkä tuohon AI-kohtaan, että onko mahdollista tietoisesti tavallaan niin kuin tarkkailla sitä, että mitkä nämä minun stereotypiani ovat, ja voinko minä jotenkin eräällä tavalla laajentaa sitä minun antennia, joka kohdistuu ympäristööni, ja sillä tavalla luoda ehkä vähän laajemman spektrin näitä stereotypioita, tavallaan niin kuin ymmärtää paremmin ympäristöä, mutta kuitenkin sitten sillä tavalla, että se ei aiheuta turhaa energian kulutusta kyllä. Aivoille. Näinpä, ja juuri sitähän voidaan niin kuin sanoa, että siihenhän meditaatiolla pyritään varmasti, että pystytään niin kuin tarkkailemaan sitä, että mitkä on nämä omat tyypilliset tavat reagoida, minkälaisia ajatuksia siellä mielessä pyörii, ja sen myötä, kun siitä tullaan tietoiseksi, niin siihen tietysti pystytään myös vaikuttamaan ja niin kuin säästämään sitä energiaa sen takia, että ei niin kuin kuluteta sitä sellaiseen turhanpäiväiseen,
vaan me nähdään suoraan, että tuo ei johtanut mihinkään ja tuo ei ole mitään, ja tämä asia voidaankin nähdä tällainen vähän laajemmassa kontekstissa ja päästään eroon sellaisista tarpeettomista. Ja tämä on, mikä nähdään tuolla myös sitten, että selkeästi se, että silloin kun se menee kohti optimia nämä eri mittarit, niin energiaa kuluu vähemmän, että sitä ei enää hukata niin paljon kuin sitä, jos käytetään vähän tehottomasti sitä kapasiteettia, niin silloin se niin kuin kuluttaa energiaa, mutta kun se aivotoiminta optimoituu, niin ollaan niin kuin paljon joustavampia. Että se optimisalueella oleminen niin tarkoittaa pitkälle sitä, että sitä voidaan käyttää tarpeen mukaisesti sitä omaa aivokapasiteettia. Ollaan niin kuin joustavia tilanteen mukaan reagoimaan, eikä niin kuin aina mennä vaan väkisin jostakin, johon nyt on totuttu. Erkki Helo, fyysikko, niin eikös tässä nyt ole pohjimmiltaan kyse siitä, että onko ihmisellä vapaa tahto vai ei, että tätähän on pohdittu aina antiikin ajoista lähtien, ja se kysymys on vieläkin avoin, ja kovaa vääntöä siinä tuntuu olevan, että muun muassa Kari Enqvist on hyvin tämmöisen materialistisen näkemyksen puolesta, ja Isaac Newton itse asiassa, hän vastusti kovasti sitä, että maailma olisi tämmöinen mekaaninen systeemi. Että hän viimeiseen asti oli sitä mieltä, että siellä täytyy olla joku väljyys, mitä kautta Jumala puuttuu maailman kulkuun. Ja K.V. Laurikainenhan oli tämmöinen Jumalan puolesta puhuja, että kvanttimekaniikan epätodennäköisyysperiaatteen mukaan niin täytyy löytyä tällainen Jumalan mentävä aukko siitä teorioista. Että Kyllä. Ja se on tietysti keskeinen kysymys, ja mä kyllä niin kuin näkisin tämän joogafilosofian mukaisesti, että vaikka täällä materian tasolla asiat näyttää aika ennustettavilta ja Newtonin myötä, vaikka Newton ei itse mennyt siihen harhaan, mutta se vaikutti niin, että me alettiin enemmän ja enemmän uskoa, että kaikki tapahtuu aina tiettyjen lakien mukaisesti ja se on ennustettavaa eikä siihen voida niin kuin ulkopuolelta jollakin mielellä vaikuttaa. Niin tämähän nyt on tietysti jo kvanttimekaniikan myötä, niin tämä newtonilainen maailmankuva viimeistään osoittautunut kapeaksi ja virheelliseksi, ja sinnekin ihmisen vaikutus niin kuin tulee mukaan, ja ihmisen myötä kaikki ihmisen korkeimmat kyvyt on myös tässä maailmassa, ja ihminen voi muokata maailmaa, niin eihän se niin kuin voi olla niin, etteikö sillä ihmisen tiedolla ja pyrkimyksillä olisi merkitystä. Ja se on kuitenkin, niin kuin tässäkin nyt on nähty, niin se on vapaasti valittavissa, se voi vaikuttaa aivotoimintoihin, niin kyllä mä näkisin, että tämä meidän länsimainen todellisuuskäsitys, jonka monet hyvin vahvasti edelleen ei halua luopua tästä tämmöisestä mekanistisesta, hiukkasmekanistisesta ennustettavasta ajattelutavasta, niin se on kuitenkin osoittautunut jo liian rajoittuneeksi, ja sen myötä joku semmoinen käsitys, joka on tietysti hyvin pitkään historiassa se vallitseva, pitkään vallinnut ajattelutapa, tämmöinen kokonaisuus ja tämmöinen, jota tämä itämainen Patanjali joogafilosofiakin edustaa, siis tämä, että maailma on yksi kokonaisuus, jossa on monia kerroksia ja jossa on mahdollista ihmisenä kehittyä, ymmärtää paremmin ja paremmin, enemmän ja enemmän käyttää sitä vapauttaan järkevällä tavalla tämän systeemin eduksi ja kehitykseksi, siihen tämä meditaatio nimenomaan pyrkii, että tämän harjoituksen myötä niin tietoisuuden painopiste siirtyy tästä tämmöisestä alemmasta, karkeammasta
tämmöisestä niin kuin ehdollistuneesta, ennustettavasta minästä, ekosta tämmöiseen hienovaraisempaan, eettisempään, muita paremmin huomioon ottavaan olemisen tapaan, niin, ja sitä myötä ihminen vähitellen kehittyisi, saisi lisää tasapainoa, ymmärrystä, tämmöisiä korkeampia kykyjä, ja mä näkisin, että se olisi kyllä enemmän kuin tarpeellista, kun katsoo tätä, että mihin tämä nykymaailma on menossa, että jos ei me aleta ymmärtää, että ihmisellä on vapaa tahto, ihminen voi tehdä tästä jotain muuta, jos haluaa, niin se on vaarallista, jos me uskotaan, että me ollaan tämän materiaan pauloissa, ja se meidän on vaan niin kuin väistämättä tehtävä niin kuin tähänkin asti, eikä me voida tästä muualle päästä, eikä muuta ole olemassa, niin musta se on harhaista ajattelua, ja ei, se pitäisi ymmärtää, kuinka vaarallista se on. Ja siihen niin kuin, se on ehkä taustalla tässä meidänkin projektissa, että halutaan vahvistaa sitä, että ihminen on hyvin pitkälle itse vastuussa siitä, mitä hän on. Hänellä on mahdollisuus kehittää tätä yhteiskuntaa ja ympäristöä myös paremmin muita huomioivaksi ja kokonaisuutta palvelevaksi sen sijaan, että jokainen ajattelisi vain omaa etuaan. Nyt vielä yksi kysymys. No oikeastaan kommentti jatko tähän, että se kysymys on oikeastaan turha ja periaatteellinen, koska on todistettu matemaattisesti, että epätäydellisen informaation avulla ei voi ennustaa tulevaisuutta. Edes säätilaa viikkoa kauemmas ei tänä päivänä juurikaan pystytä ennustamaan, vaikka mittapisteet on kasvanut huimaavaa vauhtia ympäri maailmaa. Epätäydellisen informaation avulla me emme voi katsoa muuta kuin taaksepäin ja nähdä siellä se loogisuus kaosteorian mukaan, mutta emme tulevaisuuteen. Ja kun ei edes sitä säätilaa voida ennustaa, niin ei niitä mielenliikkeitä kyllä senkään vertaa. Kyllä. Ja tietysti tästä, että kuinka pitkälle me ollaan vapaita, niin siinä on eroja eri ihmisten kesken, mutta se, jos meillä on pyrkimys siihen, että meillä on tiettyjä eettisiä periaatteita, me aletaan tavoittaa semmoisia, niin sen kautta vähitellen kuitenkin me pystytään kehittämään myös sitä meidän olemisen tapaa ja ympäristön tilaa erilaiseksi. Ja siihen nähden, että näissä vanhoissa kulttuureissa on löydetty niitä keinoja ihmisen kehittämiseksi, tietoisuuden lisäämiseksi, niin meillä on kuitenkin jotakin välineitä, josta löydetään ohjeviittoja, että mihin suuntaan tästä kannattaisi edetä. Meillä on kyky nähdä, kyky arvioida, vaikka me ei voida tarkasti ennustaa, niin me osataan kuitenkin nähdä niitä suuntaviivoja ja valitsemalla sitä parasta, mikä meidän niin kuin sellaiselle, mikä meistä parhaaksi näyttäytyy, pyrkimällä sen suuntaisesti etenemään, niin varmasti se on semmoinen tie, joka vie eteenpäin. Ja niin kuin siitä, että uskottaisiin siihen, että asiat välttämättä menee niin kuin ne menee, niin siitä on aika luopua. No niin, näihin yleviin ja rohkaiseviin ajatuksiin nyt sitten lopetellaan ja kiitetään Tarjaa. Kiitos. Ja kiitoksia yleisölle aktiivisuudesta.
hyvää illan jatkoa ja nähdään sitten pari viikon kuluttua.